Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. And warmly welcome into our Ask Project and tonight's meditation. We are concentrating upon the triangle work. Sydämellisesti tervetuloa tämän iltaiseen Ask-projektiimme ja mietiskelyymme, jossa keskittäydymme kolmiotyöskentelyyn. Before that, we will read from Reappearance of the Christ a little bit about the Christ position and how he is a focal point in the center of a triangle, which is formed by the Buddha, the Spirit of Peace and Avatar of Synthesis. Nyt keskittäydymme ennen kuin aloitamme tuon mietiskelyn pieneen tekstiosuuteen, jossa Kristus on keskipisteessä kolmiossa, jonka muodostavat Buddha, synteesin avataara ja rauhan henki. All esoteric or spiritual training has to be self-applied. This is very important for all of us always to remember. Kaiken esoteerisen tai henkisen koulutuksen tulee olla itse sovellettua, ja tämä on tärkeä periaate muistaa. This is as true of the Christ as it is of the humblest aspirant. Tämä on yhtä totta Kristuksesta kuin vaatimattomammastakin aspirantista. Into the process of Christ thinking, reactions and planning it is not possible for us to enter. Meidän ei ole mahdollista syventyä Kristuksen ajattelun, reaktioiden ja suunnittelun prosesseihin. Thus the Christ, with the fused energies of love and wisdom, with the aid of the avatar of synthesis and of the Buddha, and under the influence of the spirit of peace and of equilibrium. Siten Kristus, jossa rakkauden ja viisauden energiat ovat sulautuneet toisiinsa, voi synteesin avataaran ja Buddhan avulla ja rauhan ja tasapainon hengen vaikutuksen alaisena can implement and direct the energies which will produce the coming new civilization. Panna liikkeelle ja ohjata energioita, jotka tulevat luomaan uuden sivilisaation. He will see, demonstrating before his eyes, the true resurrection. Hän tulee näkemään silmiensä edessä todellisen ylösnousemuksen, the emergence of mankind from the imprisoning cave of materialism, ihmiskunnan nousemisen materialismin vankiluolasta. Thus he will see of the travail of his soul and shall be satisfied. Siten sielunsa vaivan tähden hän saa nähdä sen ja tulee ravituksi. Standing as the focal point of the inner triangle of the Buddha, of the Spirit of Peace and of the Avatar of Synthesis, seistessään sisäisen kolmion polttopisteessä, jonka muodostavat Buddha, rauhan henki ja syntesin avataara, the consequent outpouring potency of the Christ will be so great. Kristuksesta virtaava voima tulee olemaan todella suuri. That the distinction between love and hate, between aggression and freedom, and between greed and sharing will be made lucidly clear to the eyes and minds of all men. Että ero rakkauden ja vihan, aggressiivisuuden ja vapauden sekä ahneuden ja jakamisen välillä tehdään täysin selväksi kaikille ihmisille. Don't you think that this is really going on at the moment? Emmekö olekin sitä mieltä, että tämä juuri tällä hetkellä on menossa? And therefore the distinction between good and evil will be made equally clear. Ja siten myös hyvän ja pahan välinen ero tehdään yhtä lailla selväksi. The invocative prayer from the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men, will meet with fulfillment. Invokatiivinen rukous rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä, virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin, saavuttaa täyttymyksensä. Christ will let loose into the world of men the potency and the distinctive energy of intuitive love.
Kristus laskee ihmisten maailmaan intuitiivisen rakkauden voiman ja sen tunnusmerkillisen energian. The results of the distribution of this energy of love will be twofold. Tämän energian jakamisen seurauksena tulevat olemaan kaksinaiset seistessään sisäisen kolmion polttopisteessä, jonka muodostavat first, countless men and women in every land will form themselves into groups for the promotion of goodwill and for the production of right human relations. Lukemattomat ihmiset ja naiset kaikissa maissa muodostavat ryhmiä hyvän tahdon ja oikeiden ihmisten välisten suhteiden luomiseksi. We can reflect for a while. Do you recognize those groups? Hetken aikaa voit katsoa. Tunnistatko mielessäsi tällaisia ryhmiä? So great will be their numbers that from being a small and relatively unimportant minority, heidän lukumääränsä tulee olemaan niin suuri, että vaikka he ensin ovat pieni ja suhteellisen merkityksetön vähemmistö, they will be the largest and the most influential force in the world. Niin heistä tulee suuri ja vaikutusvaltaisin voima maailmassa. Through them, the new group of observers will be able to work successfully. Ja heidän kauttaan uusi maailmanpalvelijoiden ryhmä voi työskennellä menestyksekkäästi. This active energy of the second point. This active energy of loving understanding will mobilize a tremendous reaction against the potency of hate. Tämä rakastavan ymmärryksen aktiivinen energia saattaa liikkeelle suunnattoman reaktion vihan voimia vastaan. And that is one of the important aspects of the triangle work. And it is so needed in this time. Tämä on yksi niitä kolmiotyön tuloksia ja erittäin tärkeä tänä aikana. To hate, to be separate, and to be exclusive will come to be regarded as the only sin. Vihamielisyyttä, separastisuutta ja ulkopuolelle sulkemista tullaan pitämään ainoina synteinä. For it will be recognized that all the sins as listed and now regarded as wrong. Sillä käsitetään, että kaikki synnit, jotka on edellä lueteltu ja joita nyt pidetään väärinä, only stem from hate and from its product, the antisocial consciousness. Juontavat juurensa vihasta tai sen tuotteesta epäsosiaalisesta tietoisuudesta. Hate and its dependent consequences are the true sin against the Holy Ghost. Viha ja siitä aiheutuvat seuraukset ovat todellinen synti pyhää henkeä vastaan, about which commentators have so long debated, overlooking in their silliness the simplicity and the appropriateness of the true definition, mistä sananselittäjät ovat niin pitkään kiistelleet ja typeryydessään ylen katsoneet oikean määritelmän yksinkertaisuutta ja sopivuutta. So, this triangle behind the Christ is helping all these good things to be implemented on earth into humanity. Ja tämä kolmio Kristuksen ympärillä auttaa näiden asioiden juurtumista ja laskeutumista ihmiskuntaan. So let us go forward in our meditation. Ja nyt jatkamme mietiskelyllämme by breathing few times white light. Ja ensin hengittäen muutaman kerran valkoista valoa aloitamme mietiskelytyön.
we draw the light from the soul. Vedämme tuon energian sieluistamme. And let us now sound 3 times Om. Ja lausum nyt 3 Om. And now, little alignment what DK is asking us to do every morning. Ja nyt virittäytyminen, jonka mestari DK pyytää tekemään joka aamu. Let us rest quietly back in our chair or bed. And by closing our eyes, link up with your soul and with Master DK, your friend. Nojaamme hiljaa taaksepäin tuolillamme tai lepäämme sängyllämme. Suljemme silmät ja virittäydymme ylös sieluumme ja mestari DK:hon ystäväämme. And this way we create a triangle of light, ja täten muodostamme valon kolmion. Between your soul, your head center and with Master DK. Sielumme, pääkeskuksemme ja mestari DK:n välillä. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness. Kiinnitä ja ylläpidä tämä kolmio vakaasti tietoisuudessasi. Through the power of the creative imagination, luovan mielikuvituksen voimalla. See it now as a solid triangle of light, and not just as an outline. Näe se nyt täysinäisenä valon kolmiona, eikä pelkästään ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane. Näe kolmion kanta mentaalisella tasolla. Where Master DK and your soul works, jossa mestari DK ja sielusi työskentelevät. And now the lower apex of the triangle. See it touching the top of your head. Ja nyt kolmion alempi piste, eli kärki. Näe, että se koskettaa päälakeasi. See now pouring down via the triangle a stream of light. Näin nyt tuon kolmion kärjen kautta laskeutuva valon virtaus. Golden or the light orange in color. Kullan vaalean oranssin värisenä. And not as white, eikä valkoisena.
See it flooding your whole body. Näe sen täyttämään koko kehosi. When you have visualized it as perfectly as possible, kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, then rest it. Then rest back in that light ja lepää tässä valossa. And bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Ja kylve siinä kuten kylpisit meren vesissä. See it now permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokainen osa. Let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK. And you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä ja voit turvallisesti jättää sen hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. Until such time as you enter into that light, wherein consciousness awakens free from the bonds of flesh. Siihen asti, kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuutesi herää vapaana lihan kahleista. The blessings of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Contact. Now, after we have reached a poised stage, kun olemme nyt saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not in the head, ylläpidämme tietoisuuttamme vakaasti mielessämme, eikä vain päässämme. Contact now the spiritual triplicity. Ota kontakti henkiseen kolminaisuuteesi. Which is that which hovers over the square, joka on tuo, joka leijailee neljän yläpuolella, and radiates the energy of light into this waiting field of active thought, ja säteilee valon energia aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään.
Mantra of the will. In the center of the will of God I stand. Naught shall deflect my will from His. Jumalan tahdon keskuksessa minä seison. Mikään ei minua Isäni tahdosta erota. I implement that will by love. I turn towards the field of service. Minä istutan tuon tahdon rakkaudella. Kohti palvelun kenttää minä käännyn. I, the triangle divine, work out that will within the square and serve my fellow men. Minä, jumalallinen kolmio, toteutan tuon tahdon neliön sisällä ja kanssaihmisiäni palvellen. Contact the members of the triangle. Focus on your own triangle or triangles. Keskittäydy nyt omaan tai omiin kolmioihisi. Start with the premise that energy follows thought. Aloita perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call upon your triangle group members by name with love. Kutsu rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. We keep now 3 minutes silence to sound the names silently or aloud. Pidämme nyt 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen.
Love and goodwill. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi tai kolmiotesi jäsenten välillä. Feel the second ray energy and how it changes the square-like etheric field. Tunne tämä toisen säteen energia ja kuinka se muuntaa neliömäisen eteerisen kentän. Spiritual light. Visualize now the flow of spiritual light passing between the members of your triangle or triangles, descending from one of the Buddhas of activity. Visualisoi nyt henkisen valon virta kolmiosi tai kolmiottesi jäsenten välillä, joka virtaa yhden aktiivisuuden Buddhan kautta. Recognize this light of illumination and contemplate. When the eye is opened, all is illumined. Huomioi tämä valaistumisen valo ja pohdiskele. Kun silmä on avautunut, kaikki on valaistunut. See how it brings light into the square-like etheric field. Näe kuinka se tuo valon neliömäiseen eteeriseen kenttään. Be aware how triangles every time become etherically more living when we contact with our triangle members. Ole tietoinen kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmiojäseniisi. Link your triangle or triangles to the global network of golden triangles. Yhdistä mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. And realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on suuren shambhallisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Know that in times of emergency within the humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangle network for protective purposes. Tiedä, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetallamme aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkoston suojelutarkoituksessa. Attempt to recognize this living connection with your triangles, with the network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyri tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmiosi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan kanssa. From rays and initiations. The triangles of light and of goodwill are essentially invocative. Valon ja hyvän tahdon kolmiot ovat sisimmästään kutsuvia. They constitute the ABC of the coming science of invocation. Ne määrittelevät tulevan tieteiden kutsun tieteen ABC:n. Their strength
is dependent upon the depth of feeling in the one case, yhdessä kohdassa niiden vahvuus johtuu tunteen syvyydestä, and the strength of the will in the other, ja toisessa tapauksessa taas tahdon syvyydestä, with which they are created, joista ne ovat muodostuneet. Let your spiritual invocation to be heard on high, and let us sound the great invocation. Antakaamme henkisen kutsun kuulua korkeuksissa, ja lausukaamme suuri invokaatio.
Closing, see the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe kultaisten kolmioiden globaalinen verkosto kattavan koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren elävän henkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing, vital reality of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages, and by the very force of its interior life eventually externalize itself. Näe se kasvavana, vitaalisena tosiasiana, sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet, ja sisäisen elämänsä voimasta lopullisesti saattaa itsensä ilmestymään ulkoisella tasolla. Let us attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyrkikää näkemään maa pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautettuna. And let us sound the sacred word Om 3 times. Ja lausukaamme nyt pyhä sana Om 3. Let us sustain the circulation of love and light flowing through your triangles. Ylläpitäkäämme rakkauden ja valon virtausta kolmioittemme kautta. Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme, rakkaat ystävämme, osallistumisestanne ja läsnäolostanne. We will meet again tomorrow at the same time, and then we will give our hand for preparations for the Christ, for the preparations of the reappearance of the Christ. Ja huomenna tähän samaan aikaan annamme sitten auttavan kätemme valmistaaksemme tietä Kristukselle. Lots of love, lots of blessings, and
with deep gratitude. Namaste from Finland. Oikein paljon rakkautta, paljon siunauksia ja syvä kiitoksemme täältä etelästä. Namaste.